No niin, morjesta hyvä YouTube. Tässä meitsi motherfuckin. Ja tervetuloa mun ja Justukin kävelyreissulla. Oh my god. Ja mitään päämäärää meillä periaatteessa ei oo. Me vaan mennään, kävellään, ollaan. Ja testissä uusi kamera. Wow, siinä on pötkylä. Nice. Siinä on Justukki. Haiseeköhän tuolta? Vittu, kaikki nää rakentaa täyteen, saatana. Mutta entäs Mrs. Kitty? Mennään Justukin kanssa mettään, tittiini. Mä oon asu kiinni. Kaaduiks sä? Vähän liian. Tuossa mun etäkkiä yläväkki, se on silleen. Oi saatana. Mihin sä punkero meet? Mihin sä meet? Niin tässä vois laskea pulkalla. Jos mä menen mahalta ja sä lasket mua pitkin. Eiks jee? Joo. No. Mitä nää on? Mitä virkaa näillä on? Olis vois vaan kuvitella, että mä ajan autoa. Siinä on vähän niinku toi... Vai siis mikä tää niinku oikeesti on? Reka ja trukin niinku tää urakkanuppikin. Siis ilmeisesti. Tässä on kumminkin niinku kaksi rattia per puoli. Voiko sillä harjoitella niinku nokkakolaritilannetta? En tiiä. Jee. Meidän eri aikaan. Tää tuntuu ihan vitun oudolta. Poljefädi. Tää tuntuu tosi oudolta ihan oikeesti niinku jaloissa. Se näyttää myös vähän oudolta. Tuolla on niinku kiipeilytelinettä tai mitä? Koska kiipeilytelinet on parasta paskia. Lapsi vailla leluja. Onko toi niinku siis? Jos mä olisin vielä lapsi, niin mä menisin tonne niinku ihan niinku heti ensimmäisenä. Kaikista niinku parhaat paikat lapsena on just tollaset niinku vaarallisimmat kalliot, mitä sä ei voi vaan löysit. Joo, pitää tuota selmi hypätä selkäjällä alas. S-Marketti on auki joka päivä 10. No, mennään S:ään. Mulla on lompakko mukana. Aha. Näitä on oikeesti hauska tehdä. Näitä tekee oikeesti ihan mielellä. Eiks mitä mä haluaisin tehdä nytte? Hypätä tonne taakse. Kauhella raivolla. Joo, mä haluaisin hypätä tästä yli, että mä haluaisin niinku kieriä tonne alas. Harmi kun ei enää semmoista, semmoista niinku talvipukua. Niin, talvihaalaria. Niin. Se on, siitä se on ainakin hyvä kuvausmatsku. Kaikki ihmiset varmaan sen himassa, että vittu hyppää! Hyppää baby, hyppää! Mut joo, jatketaan me matkaa kohti S-Markettia ja... Tää tuuli on vitun kylmä. En tarkoita siis ketään tuuli nimistä henkilöä, vaan niinku tää Wind of Change. Et silleen. Mä en tiedä mitä mun pitäis sanoa. Pitäisikö mun sanoa yhtään mitä? Vaan pitää turpani kiinni ja kuota näitä ihania maisemia.
Okei, justukin persit. Mitä me ollaan tekemässä, Kidi? Kato mehuja. Mehu. Ei sä löy mitään muuta porkkanamehua kuin tämä vaan. No tossa on. Tykkäsitkö sä oikeesti on... porkkanamehusta? Tykkään, mutta tää on taas kato tiivi. Mitä tähän tiivistettä haluaa? Mitä niitä tiivistettä? Eiku tässä on... Mä haluan pelkkää porkkanamehua. Toi on ihan tukallista, mutta jos tässä on jotain muuta. Tuo on kuin luomuhippiversio. Tossa on jotain. No, tässäkin on, kun tässä on kuitenkin omenaa. Ja appelsiinia. No niin, Evan McGregor ja Kimli poistuu S-Marketista. Haettua. Kumpi sä oot? Juu. Okay. Sä oot Evan McGregor ja mä oon Kimli. No osa Kimli, mä oon Evan McGregor. Mut jatketaan me tässä kävelyä. Löntystellään, kello on tosiaan 9:30 illalla. Huomenna aamuvuoro, töihin menossa, vitun mopoauto. Sanoinko mä aamuvuoro? Vittu mä oon tyhmä, anteeksi. Mä menen just korjata. Anteeksi, iltavuoro, kello 1 siis. Mutta ei mitään, jatketaan kävelyä ja tsiikailua ja katsotaan sitten himassa lisää. No niin, tervetuloa tänne Kusikornerin pariin ja tuo noin niin. Sitten ruvetaan tekemään tätä justukin pöpipirtelää. Ja sitten lähtee. Selitäs vähän, mitä siihen tulee, Kidi. Sä voit selostaa. Tässä näette, kuinka justukki leikkaa kiveksen halki. Hän hakee tarkkaa asentoa, kun... Mikä? Mitä sä nyt touhuat? Miksi sä voi halki leikkaa sitä? Älä nyt sekaan mun kokkaamisen. Älä sekaannu mun asioihin. Muna-asioihin. Eikä tää jalustalta kuvaaminen ei olekaan hyvä idea. Mä nappaan tästä jalustasta irti. Kuvataan tällainen. Bang. Ihan saa niinku maistat vaan lennosta. Pitäisikö sitä laittaa sinne pirtelöönkin? Joo. Kuten noita ääniä, jos... Musta little shit. Mitä? Kuulostaa sitä, kun olis kakalla. Noin. Noin. Toinen puolikas vieks, niin? Tiputaan sitä korkeata, niin kuuluu se ääni. Täällä ollaan ilmeisesti amatöörejä alalla, koska mä en saa käyttää tätä kyseistä paskakameraa. Suomalainen mustikka, suoraan Virosta. Tue suomalaista. Tuolla on se ravistajat mokumat, että on sulle suklaata. Justunen Mareffin kokkishow. Sieltä lisää. Tänäkkää kananmunan keltua esille. Tuo on näköistä soosea. Ei muuta kuin lippa kiinni ja ruvetaan pyörittämään. No niin, pirtelä on valmis ja ei muuta kuin otetaanpa tyypit. Semmonen energiapommi, että oksat helvetti ja latvat vittu. Ommeena on hyvä. Oltais ostettu ihan normin banaaneja, mutta jostain kumman syystä S-Marketissa ei ollut banaaneja.
Onko tää sunnuntai? En tiedä. Jaha. Tei siinä mitään. Tää video oli tässä näin. Jatketaan sitten ensi kerralla. Ja tähän videon loppuun mulla oli vielä semmonen pieni kysymys teille että mulla on käynyt mielessä, että mun viikset on ihan soosissa. Ja mä oon käynyt mielessä että pitäisikö mun tehdä toinen YouTube-kanava. Ja ennen kuin panet stoppia ja rupeat kommentoimaan sell out, oot rahan perään, xd, lol, tissit, niin ei mitään sellaista, vaan koska eihän mä tästä mun tämänhetkisestä kanavasta saa vittu tyyliin euroa, niin tiedättekö, ymmärrätte varmaan. Niin, semmonen kanava, minä oikeesti tulis pelkästään niinku vlogeja ja niinku muuta tällaista, niinku siis kameralla kuvattua settiä, ja sitten pitäis ton tän nykyisen pelaajaisen kanavan ihan vaan sitten niinku videopelikanavana, mitä se on niinku tähänkin asti pääosin ollut. Ja teki sitten vlogikanava. Ne, jotka tykkää katsoa ja on tilannut tämänkin nykyisen kanavan vlogin takia, saisi oman kanavan ja jengi, jota ei vittu kauas kiinnostaa vlogit, vaan pelivideot, niin saisi sitten tämän kanavan pelkästään sen haltuun, niin mitä te olette mieltä? Kertokaa. Onko toi tyhmä idea? Kuulostaako niin kuin järkevältä teidän mielestä mitä muuta vastaavaa? Mut joo, ei se mitään. Kertokaa ja kommentoikaa. Pakko vielä sen verran sanoa, että eikö se aika pirun makeen näköinen taulu? Mun systeri tosiaan maalasi ton taulun mulle ja se on aivan pitun hieno. Eikö se ole siisti? En tiedä teistä, mutta yleensä kun itse rupeen editoimaan kautta muuta vastaavaa sekoilua tekemään, niin yleensä pöydältä tarttuu aika paljon juomista, kuten tuopillinen vettä, toi pirtelö, smilk, shake, smoothies ja kahvia, kyllä. En mä tää tuo rupee pelaa Witcheria ja popsii natsosipsejä ja mä joudun tässä sorvin ääreen. Mutta se mitä haittaa?